pesäpallon pari ajauduin 7-vuotiaana vuonna 1995. Kajanista on kotoisin, niin siinä on Sotkamo, iso pesispitäjä siinä aika vieressä. Tuli siinä 90-luvun alussa perheen kanssa käytyä katsoa pelejä. Ja sitä kautta innostui, siellä oli mestaruusvuodet silloin kuumimmillaan. Ja tulihan siinä paljon muutakin palloilua, jääkiekko, jalkapalloa, kaikennäköisiä pihapelejä, mutta ehkä tuo pesiksen monipuolisuus sitten tavallaan veti mua puoleensa. Mä olin 5-vuotias, kun mä osallistuin Pujonpeliksi järjestämään vesiskouluun ja sain sieltä paljon kivoja uusia ystäviä ja päätettiin sitten kavereiden kanssa jatkaa sinne joukkuetoimintaan ja tällä tiellä ollaan No on täältä ihan kiva, ainakin oppin aika tosi hyvin pesistä. Ja ajattelin, että ehkä saatan alkaa harrastamaankin. On ollut pesiskoulu tosi kivaa ja pesiskoulun ansiosta mä pääsin ihan E-tyttöjen joukkueeseen. Ainakin aika paljon mä oon oppinut tuolla lyöntiä ja syöttämistä ja koppaamista. Koppaamista mä olin ennen harjoiteltu. No aika lailla no, vähän kaikkea semmoista perustaitoja. Kesäkuun saanut pesästä? No kaikki. No, useinkin parasta on ollut se harjoitteleminen niitä kaikkia lyöntitekniikkaa. Syöttämistä. Tuu säkin ensi kesänä mukaan Pujonpesiksen pesiskouluun pelaamaan ja liikkumaan. Riittää, että sulla on halu oppia uusia juttuja. Pesiksen parista niitä varmasti löytyy. Löydät myös uusia ystäviä. Nähdään kesällä pesiskentillä.